Hei! Meidän tämänkertainen harjoitus on tämmönen voimaa ja tasapainoa tuova vähän liikkuvampi harjoitus. Ja et tarvii mitään välineitä tähän harjoitukseen. Ennen kuin aloitetaan, muistutan sinua, että luet tämän videon kuvaus, löydät sieltä tietoa ajankohtaisista asioista, muun muassa mun online-kursseista, online-joogatunneista, joille olet lämpimästi tervetullut. Myöskin jos haluat joogavinkkejä ja muita hyvinvointivinkkejä, niin löydät tiedon, miten liittyä mun uutiskirjeen tilaajaksi sisäpiiriin. Mutta sitten me aloitellaan tänään alaspäin katsovasta koirasta. Eli kädet puskee lattiaa poispäin, jalat tiukasti lattiassa, mieti pitkä selkä, keskivartalo aktiivinen, etureidet aktiiviset ja teet tilaa sun pään ja käsien välillä, ikään kuin käännä vähän se sun kainaloita kohti lattiaa. Me lähdetään sitten tuomaan polvia lattiaan, tullaan konttausasentoon ja me noustaan uudelleen alaspäin katsovaa koiraa. Ja sieltä jälleen me tuo polvet takaisin lattiaan. Ja sitten hitaasti palataan alaspäin katsova koira. Ja me jäädään alaspäin katsovaan koiraan, jatketaan sieltä eteenpäin. Anna sun käsien työntää lattiaa poispäin. Nosta katsetta käsien väliin, nosta oikea jalka ilmaa, astu oikea jalka käsien väliin. Ja nosta ylävartaloa ylös, me tullaan korkea yoga lunge. Eli oikea polvi sen nilkan päällä, vasen jalka suorana. Kädet pään yläpuolella, katse sinne käsien suuntaan. Hengittele täällä. No jatketaan täältä tasapainoiluun. Eli anna sun käsien tulla vartalon viereen, kun siihen nouset soturi kolmoseen. Eli oikea jalka lattiassa, vasemman jalan varpaat osoittaa kohti lattiaa, tiukka keskivartalo, katse myöskin lattiaan. Meillä jatkuu matka puolikuuhun. Tuo oikea käsi lattiaan, vasen käsi kurkottaa kohti kattoa, vasemman jalan varpaat suoraan eteenpäin. Katse saa seurata sinne yläkäden suuntaan. Ja sitten sen soturi kolmosen kautta me tullaan Utkatasana, eli tuo jalat vierekkäin, istaha alas, tiukkaa keskivartalo, tuo kädet pään yläpuolelle, anna katseen seurata. Ja voit jättää tilaa sinne pään ja käsien väliin, eli tuoda käsiä vähän kauemmas toisistaan. Ei tarvitse olla kämmenet yhdessä. Matka jatkuu Trikonasana. Astu vasen jalka taakse, molemmat jalat suorana, pitkät kyljet. Oikea käsi voi olla siellä jalan päällä tai lattiassa, vasen käsi kurkottaa. Sieltä vasen käsi lattiaan. Me astutaan taakse lankkuun. Tuo polvet lattiaan. Tuo kyynärvarret lattiaan. Ja sitten me tullaan matalaan lankkuun. Takapuoli alhaalla. Meillä on kyynärpäät olkapäiden alla. Niska pitkänä. Hengittele. Tuo polvet lattiaan. Tuo kämmenet lattiaan. Ja nosta ittees alaspäin katsomaan koiraan. Me tehdään uudestaan vielä tää. Mutta tällä kertaa niin, että tuu lankkuun, korkeaseen lankkuun. Ja askella sun kädet sinne kyynärvarret lattiaan. Ja hengittele täällä. Jos susta tuntuu siltä, että sä haluat vielä toistaa tämmöisiä, voit hetkeksi aikaa tuoda pauselle tämän videon ja tehdä uudestaan. Muussa tapauksessa nosta itsesi alaspäin katsovaa koiraa. Me lähdetään toiselle puolelle. Vasen jalka nousee kohti kattoa, katse käsien väliin. Vasen jalka astuu käsien väliin. Tuu korkea yoga lunge. Kädet pään yläpuolelle. Vasen polvi siellä vasemman nilkan päällä. Oikea jalka suorana. Ja meillä jatku täältä matka sitten sinne tasapainoiluun. Hetken aikaa hengittele vielä. Eli sitten tuo kädet vartalon viereen, nosta itse sinne soturi kolmoseen. Kädet vartalon vierestä.
Vasen jalka lattiassa, oikein jalan varpaat kohti lattiaa. Me jatketaan puolikuuhun. Vasen käsi lattia, oikein kurkottaa kohti kattoa. Me lähdettiin sitten siirtymään sen soturi kolmosen kautta sinne Utkatassanaan. Eli tuo jalat vierekkäin, istahda alas, tuo kädet pään yläpuolelle. Ja jälleen jos haluat, niin voit sinne kämmenten väliin jättää tilaa, painaa hartioita alas, tiukkaa keskivartaloa. Ja sieltä me lähdettiin Trikonasana, oikea jalka astuu taakse, molemmat jalat suorana, kyljet pitkänä, vasen käsi siellä jalan päällä tai lattiassa, oikea käsi kurkottaa kohti kattoa. Ja sitten sieltä palauta sun oikea käsi lattiaan ja tuu sinne lankkuun, tuo polvet lattiaan. Me tuotiin 2 kyynärvarret lattiaan, lähdettiin nousee sinne lankkuun. Hengittele täällä. Palauta sitten polvet lattiaan, kämmenet lattiaan, nostetaan sinne alaspäin katsovaan koiraan. Meillä oli toinen kierros. Eli tultiin korkeaseen lankkuun ja sieltä me askeletaan kädet alas, takapuoli alhaalla, niska pitkänä, hetken aikaa hengitellen. Tuo kämmenet lattiaan, nostetaan sinne alaspäin katsovaan koiraan. Ja meillä jatkuu matka eteenpäin. Eli voit lähteä palauttelemaan sun polvia lattiaan. Ja tulla istumaan. Ja me lähdetään kohti Navasanaa, Veneasanaa. Eli tuu istumaan. Koukista sun polvet. Ja sulla saa polvet jäädä koukkuun. Siellä saat myöskin tukea käsillä sinne polvitaipeiden alle. Tai sit kädet voi kurkottaa sinne eteenpäin. Koita pitää selkä pitkänä. Rinta avoinna. Me lähdetään alas. Selkälattiassa, jalat ilmassa, pää ilmassa, että voit tuoda kämmenet sun rinnan eteen. Nousta takaisin ylös sinne veneeseen. Jos haluat, voit suoristaa sun jalat. Kädet edelleen kurkottaa. Ja siis ok vaihtoehto myös pitää jalat koukussa. Me lähdetään takaisin alas. Ja nosto ylös sinne Navasanaan. Mennään kerta vielä. Laskeudutaan alas. Kämmenet rinnan eessä. Ja sitten nosto ylös. Ja pidä täällä. Hengittele. Laske jalat lattiaan. Tuu alaspäin katsova koira. Nosta oikea jalka ilmaan. Oikea. Tulee sinne sun käsien taakse niin, että varpaat on lähellä sitä vasenta kättä, polvi oikeata kättä, vasen jalka suorana. Anna hetken aikaa sun vasemman lonkan koukista ja veny täällä. Eli me pysytetään hetken aikaa siellä ylhäällä. Ja sitten siellä voit lähteä laskeutumaan sen jalan yli eteen taivutukseen hetkeksi aikaa. Hengittele täällä.
Voit sieltä vähitellen lähteä nostamaan ittees ylös. Tuoda kämmenet lattiaan. Vapauttaa oikea jalka niin, että pääset sinne alaspäin katsovaan koiraan. Nyt me lähdetään nostamaan vasen jalka kohti kattoa. Vasen jalka asettuu sinne sun käsien taakse. Polvi vasemman ranteen takana, varpaat siellä oikein. Oikea jalka suorana. Ja saa sitten hetken aikaa jäädä sinne ylös. Tunnustele, miltä tuntuu oikeassa lonkan koukistajassa, kun sen hetken aikaa vietät siellä yläasennossa. Muista hengitellä kaikessa rauhassa. Ja sitten me lähdetään sinne eteen taivutukseen. Eli tullaan sinne vasemman jalan päälle. Anna pään levitä siellä kämmenten päällä, kämmen selkien päällä. Hengittele, hengähtele hetki täällä. Vähitellen voit sieltä lähteä nostamaan ylös. Tulla sinne alaspäin katsovaa koiraa. Ja sitten tuoda sieltä polvet lattiaan. Ja tulla jälleen istumaan. Ja sitten koukkuselin makuulle. Me lähdetään rangan kiertoihin seuraavaksi. Eli anna sun polvien jalkojen tipahtaa sun vasemmalle. Vasen käsi voi levätä siellä oikean reiden ulkosyrjän puolella. Oikea käsi avaa hartialinjaa ja kasvoja voit kääntää jaloista poispäin. Hetken aikaa hengitellä ja antaa sen rangan kiertyä, kääntyä, rentoutua. Vähitellen voit sieltä palautella takaisin keskelle. Antaa jalkojen kääntyä nyt oikealle. Vasen käsi siellä hartialinjassa sivulla. Ja oikea käsi voi hetken aikaa lepäillä siellä vasemman reiden ulkosyrjän puolella. Voit sieltä vähitellen lähteä vapauttamaan ja valmistautua loppurentoutukseen. Tuoda tai suoristaa jalat, antaa käsien levätä vartalon vierellä. Antaa koko kehon laskeutua siihen alustaa vasten. Voit sulkea sun silmät. Hengitellä nenän kautta sisään uutta puhasta energiaa. Ulos hengityksellä. Päästään irti tästä harjoituksesta, jonka teit. Antaa sen energisoivan vaikutuksen. Pysy siellä sun kehossa. Muistaa, että tässä hetkessä sun ei tarvitse tehdä mitään, sun ei tarvitse mennä mihinkään, sun ei tarvitse pyrkiä mihinkään. Ainut ajatus on se, että siellä laskeutuisit sinne maan kannatteluun ja antaisit koko sun kehon sekä sun mielen rentoutua.
Meidän tämän päivän ajatus kuuluu näin. Sinä synnyit löytämään itsesi, et löytämään muiden mielipiteitä sinusta. Voit vähitellen lähteä herättelemään itseäsi. Veny itsesi tosi pitkäksi. Ehkä halata polvet vatsan päälle. Tai sitten vaan suoraan käännähtää sun oikealle kyljelle. Pysähty hetkeksi aikaa sinne. Huomioida, miltä sun keho tuntuu harjoituksen jälkeen. Minkälainen on sun mielentila. Sieltä lähtee sitten nousemaan ylös istumaan. Löytää hyvä ryhdikäs asento. Pitää rinta avoinna. Selkä suorana, kädet voi levätä siellä sun polvien päällä. Löytää kiitollisuus sun sydämestä harjoitusta kohtaan, jonka teit. Me kiitän sinua, että sä jaoit tämän hetken mun kanssa tänään. Nostaa kämmenet yhteen rinnan eteen. Sieltä edelleen peukalot kulmakarvojen väliin. Tehdään pieni kumarrus kiitokseksi. Namaste. Ja me nähdään taas seuraavan harjoituksen parissa. Moi moi!